Otetaan tuommoinen pikainen ahkion esittely. Niin kuin näkyy, niin mulla yleensä on siinä 2 tuommoista iceboxia. Sitten on Strike Master 8 kulkee siinä mukana ja sitten live-anturi on tuolla sivussa kiinni. Mä oon kiinnittänyt tonne tommosia vapatelineitä. Kaikki vapatelineet on irrotettavia. Eli Rapalan Smart Hub-sarjaa. Tuolla on tommonen Smart Hub-kisko, josta mä saan kanssa kaikki osat irti niin tarvittaessa tosi nopeasti ja vaihdeltuu vähän järjestystä kalastustilanteen mukaan. Riippuu aina mitä lajia mennään. Tuolla on vähän sitä tykötarpeita, kukkoa ja ice knocker, eli tommonen pamppu. Tuolla on tosi hyvä ottaa myös kairasta noita jäitä ilman, että kaira vaurioituu. Toi on tommoista kumia. Joo, ja yhdestä iceboxista on rakennettu sitten tommonen kaikuasema, että siellä on akut ja laturit sit suoraan sisällä. Toihan on itse asiassa tommonen kairateline, mutta ei se tommoselle isolle kairalle mene toi, missä mulla on nyt toi anturi. Se on sen verran tukeva, että siinäkin menee kivasti toi anturi pitkänä, niin sitä ei tarvitse koko aika sitten säädellä. En tykkää kykkiä minkään anturin kanssa tuolla maassa, että kääntelen sitä yleensä seisaltaa sitten. Noihin mahtuu sitten hyvin tykötarpeet ja eväät ja vieheet ja kaikki. Joku isompi asia saattaa joskus olla tuolla myös pohjalla ja hyvin jää tilaa ja mahtuu kamat kivasti kulkee jäällä. Ei mitään, kireet kaikille.